Toni Korkeakunnas, HIK:n päävalmentaja. Hyppäsit heinäkuun puolivälissä ison ja suuren HIK:n peräsimeen aika vaikeaseenkin paikkaan. Laskeskelit, että on 14 tervettä miestä ja sitten vielä ottelupari oli kesken tuossa europeleissä. Niin mitä ajatuksia silloin pääsi pyöriin? No joo, se tuli vähän yllätyksenä se heikko pelaajatilanne, että siinä oli kaikennäköistä sattumaa. Oli sairastumisia ja loukkaantumisia ja sitten oli vielä pelejä lähti vuokralle siinä samassa rytäkässä. Että se oli kyllä, voisi sanoa, että se heinäkuu oli selviytymistä, että siinä raavittiin tarvittavat pisteet liigassa. Voitettiin, vaikka ei välttämättä pelissä, niistä parissa ekassa pelissä ei oltu kovin valmiita, mutta joukkue osoitti tosi hyvää sitkeyttä. Saatiin niinku semmoinen usko siihen, mitä ollaan tekemässä. Ja meillä on ollut aika selkeät sävelet. Me ollaan hyökkäyspeliä kovasti siitä päivästä yksi lähtien niin kuin ollaan niin kuin yritetty saada rakennetta muutettua. Ja tulostakin valossa se näyttää ihan hyvältä, että se meidän vaihdettiin, niin sen jälkeen me ollaan keskimäärin 2,5 maalia tehty per peli. Ja viimeiset 4 peliä niin ollaan tehty liikas 3 maalia per peli. Että aikaisempi alkukauden keskiarvo taisi olla 1,5, että kyllä me ollaan siinä pystytty niin kuin muutosta tekemään. Että se oli, sanotaan, että se oli vähän tiukempi paikka kuin alun perin ajattelin se, että tosiaan että se pelaajatilanne oli niin vaikea ja sitten saatiin siinä pikkuhiljaa sairastuvat pelaajia takaisin ja sitten saatiin hankittua pelaajia, joita nyt ollaan ajettu sisään pikkuhiljaa, alkaa olla kaikki niin kuin täydessä pelikunnossa niistäkin. Että nyt tilanne näyttää paljon paremmalta, että oltiin tosiaan se 7 pinnaa silloista sarjakärkeä järjessä. Ja tehtäväksi annettiin, että pitäisi päästä Euroopan lohkovaiheeseen ja voittaa Suomen mestaruus, niin tavoite 1 on saavutettu. Ja ollaan käännetty se asetelma sillä tavalla, että nyt se on, mestaruus on meidän käsissä. Et silloin kun me tultiin tähän, niin se ei todellakaan ollut omissa käsissä. Että siinä mielessä 2 kuukauden niin kuin väli arvioit ihan hyvin on mennyt. Kotimaassa ei tosiaan tappioita tullut. Et minkä arvosana sä annat itsellesi, jos mietitään heinäkuun puolivälistä tähän päivään? No mä oon osa tätä valmennustiimeä ja osa. Mä en niinku itteeni tässä nyt mitenkään halua korostaa. Et kyllä mä niinku puhun meistä koko ajan, että me tehdään kaikkea yhdessä, me voitetaan ja hävitään yhdessä. Ja ollaan me monessa asiassa onnistuttu. Me ollaan muutos tehty. Niinku just äsken mitä viittasin tuloksiin ja myöskin sitten ollaan tietysti, niinku aina se menee, että on valhea ja emävalhea tilastot, mutta tilastollisestikin ollaan pystytty saamaan niin kuin käännettyä sillä tavalla, että on todennäköisenä, että me voitetaan nuo pelit, mitä me ollaan viime aikoina pelattu. Että kyllä me varmaan ihan hyvinkin voidaan antaa ehkä näin vanhana opettajana, niin semmoisen erinomaisen voi antaa tästä kohtaa. Mutta niin kuin sanoit, matka on puolisvälissä, että onko meillä ollut 12 peliä, meillä on 11 jäljellä, että ei tässä vielä kannata niin kuin hirveästi ruveta niin kuin paiskiin ketään muutakaan vielä olalle, että olla mitään. Mutta yksi välitavoite ollaan saavutettu, niin se on ihan siinä mielessä voidaan puhua kiitettävästi erinomaisesta suorituksesta tähän asti. Tulosten valossa tosiaan on onnistunut kausi tähän mennessä, niin mikä muuttuu vai muuttuuko mikä? Nyt sä puhut hyökkäyspelistä, mainitsit, niin mitä muuta? No siis kyllä me ollaan, kyllähän se paranee, kun me saadaan yhteisiä kokemuksia koko ajan. Me ollaan sitä hyökkäyspelin rakennetta ollaan koko ajan tässä kehitetty. Ja niin kuin mä sanoin, että tilastollisestikin se näkyy siinä, että meidän niin kuin odottama voittaa niitä pelejä on parantunut. Ja mä uskon, että me koko ajan pystytään kehittyä. Ja meillä oli niinku meillä oli 2 päivän pre-seasoni, että mulla oli vähän pitempi hetki, että aina puhutaan siitä prosessista ja muusta, mutta kyllä me lähdettiin niin kuin aika lailla liikkuvaan junaan. Mutta me ollaan oltu hyvin päämäärätietoisia ja me ollaan joutunut tekemään isoja valintoja ja me ollaan nimenomaan siihen hyökkäyspeliin niin kuin tosi paljon pantu paukkuja. Että puolustamisen osalta nyt suuria puutteita ei ollutkaan siinä alkukauden osalta. Siinä me ollaan pystytty. Meillä on nyt se tapa tietysti, että me tehdään jokaiseen peliin hieman, saatetaan niin kuin tehdä erilaisia niin puolustuspelin osalta niitä ratkaisuja, että miten me puolustetaan. Että tänä päivänä kuitenkin tämä on aika paljon tämmöistä hybridipelaamista, että se yksi formaatio on vaan yhdessä tietyn pelin vaiheessa. Mutta hyökkäyspelin osalta meillä on aika selkeät sävelet ja mun mielestä koko ajan kehittyy ja mennään eteenpäin ja antaa meille enemmän mahdollisuuksia voittaa otteluita. No jälleen HIK:lla on tasapaino ollut Veikkausliiga ja europelien maailmassa, niin koet sä, että sulla on tarvittavat työkalut selviytyä tässä? Mä elän tämmöisessä runsauden pulassa, että en mä ole ikinä näin hyvässä tilanteessa ikinä itse päässyt valmentamaan, että taitaa olla 22 tervettä
kenttäpelaaja, kun tosiaan se olisi 13-14, mitä se laski, kun aloitti, niin ei me sen taakse voida mennä. Ja meillä olisi ollut tavallaan katastrofi tässä tilanteessa, että me oltaisiin vaan pelattu kerran viikossa. Et kyllä mä tossakin kattelin, että muut veikkausliigajoukkueet, tai moni veikkausliigajoukkue pelasi 3 peliä elokuussa, ja me pelattiin 8. mutta tilanne on erinomainen, ja kilpailu on se aina kehittää ja vie eteenpäin, ja kilpailu on pelipaikoista tosi kovaa, ja tästä taitaa olla ensimmäinen, ei, tämä on toinen kerta, kun meillä on ehjä kokonainen viikko, että ollaan pystytty harjoittelemaan. Tämäkin alkaa tuntua jo niin kuin ihan mahtavalta, että niin ollaan pystytty tässä pelaamaan niin kuin keskinäisiä pelejä, ja on ollut huikean tasoisia otteluita, että tässä kyllä niin kuin myhäillen voinut katsoa, että kuinka pelaajat laittaa itsensä peliin ja haluaa menestyä tässä joukkueessa. Tällä hetkellä aurinkokki paistaa, niin mikä tässä pelkästään positiivisia ajatuksia. Loistavaa. Kolmas vuosi tosiaan klubille peräkkäin Euroopassa, niin miten sä näet, että nuo aikaisemmat kokemukset on valmistanut tai opettanut teitä esimerkiksi tähän vuoteen? No totta kai ne aina auttaa, että ne on, varsinkin nuo vierasottelut on hyvin erilaisia. Ja ihan sama taas meille, niin tämä on valtava etu tämä meidän kotikenttä. Tänäkin vuonna aika lyhyellä valmistautumisella niin pelattiin ihan loistava Molde-ottelu, voitettiin täällä todella kova joukkue. Ja samaten Farulle ei ollut mitään palaa. Ja jos vielä menee siihen Karabah-otteluunkin, että jos me oltaisiin saatu mahdollisuus, niin mä uskon, että me oltaisiin pyyhitty niilläkin lattia täällä. Totta kai ne antaa meille itseluottamusta pärjätä. Ja niissäkin me haettiin riittävät tulokset vieraista, että niin Karabahista ja Konstantinopelista, jotka on aika vaikeita, että meillä oli hyvät mahdollisuudet täällä kääntää peli. Että se Molde-ottelu, vierasottelu on oikeastaan ainoa semmoinen, no Larin oli, että ei me keritty, että se oli ihan selviytymistä, että me oltiin tosi ohkaisilla siellä, mutta se Molde-ottelu, meidän loppu, se oli sen 13-14 pelaajan, niin kuin, sillä rosterilla vedettiin 5. peli 2,5 viikkoa, että silloin me niin kuin katkettiin, että siinä niin kuin handu pystyi, että ei pystytty mekään auttamaan meidän väsyneitä pelaajia, että se oli taistelu, mutta että kyllä se, ja viime vuoden, tässä on paljon pelaajia, jotka oli viime vuonna mukana, että minkälaisia otteluita me pystyttiin pelaamaan ennen kaikkea täällä, Rooma ja Betis oli helisemässä niin kuin aika kovia joukkoja täällä meidän kotikentällä, että kyllähän se niin kuin rutiinia ja itseluottamusta, ihan samaa leipää ne kuraskelee. Nämä niin sanotut kovemmatkin pelimannit. Että kyllä me niin kuin uskotaan, että me täällä pystytään ketä tahansa niin kuin tönimään. No siinä tulikin ihan kattavasti edellisiä eurokoitoksia, niin mennään nyt tuohon torstain paukootteluun. Niin mitä on valmentajan silmiin odotettavissa? No todella. Rutinoitunut nimekäskin joukkue. Yksilöinä pelimiehet on varmaan markkina-arvoltaan ihan eri luokkaa kuin meillä, mutta eipä se nyt ole meitä niin kuin sillä lailla huimaa, että ei ole vielä keritty siihen niin kuin mitään suunnitelmia tehdä, että me mennään nyt peli kerrallaan ja meidän kuin iso juttu on nyt kaikki fokus on Interin kaadossa ja sitten sen jälkeen me ruvetaan miettimään, että sittenhän meillä alkaa aikamoinen pätkä siinä, meillä on 6 päivää 3 peliä, PAOK ja Seinäjoki ja Honka, mutta vielä ei olla niin kuin hirveän tarkkaan siihen perehdytty, että mä oon tämän aikaisemminkin joutunut sanoa, että joku ihmettä, että miksei me tehdä, mutta kun meillä ei ole semmoista mitään suurta analyysiosastoa, joka analysoisi pureksi, että tehdään me valmentajat kaikki valmistelut niin analyysien kuin sitten ottelusuunnitelmienkin suhteen, niin me mennään aina peli kerrallaan, että meillä ei ole sitä luksusta, että Frankfurtista tuli pyytää, että siellä analyysiosasto haluaisi noin ja matsit, että ne varmaan pureksi valmentajalla tekivät paketit meistä, että ne voi sitten katsoa, mutta me tehdään se kaikki ihan itse, niin mutta tiedetään ja ajatellaan niin, että täällä me voidaan voittaa kenet vaan. Että kyllä me sillä asenteella siihen peliin lähdetään, kun sen aika on, mutta en ole tehnyt vielä mitään tarkempia analyysejä siitä. Että olen nyt katsonut nimilistää ja miettinyt, että osaan ainakin joskus ollut aika kovia pelureita. Mutta sitten tehdään siihen plääni, kun sen aika on. No millä mielin sä otit tuon lohkon vastaan? Aberdeen ja Eintracht Frankfurt, hieno seura ainakin, näin toimittaja silmään. Niin mites sulla? Tosi kova taso, mutta ei me nyt odotakaan se lohkovaisia, että siellä nyt olisi mitään heittopusseja. Mutta kyllä mä olin jotenkin sillä tyytyväinen, ei mulla niinku mitään maanosan osia vastaan ole, mutta mä jotenkin ihan tyytyväinen, että me niinku Länsi-Euroopassa pysytään. Ja lentomatkat on, niinku, etäisyydet on niinku helppoja ja selkeitä. Ja niinku suurelle yleisölle on niinku paljon mielenkiintoisia myöskin niinku tutumpia sarjoja, Saksa, Skotlantia ja sitten miksi nyt Kreikkakin, sitten mentäisiin niinku Itä-Euroopan
joukkueisiin, tai mehän käytiin siellä Aasiassakin tässä Euroopan peleissä. Että kyllä mä ihan tyytyväinen siihen olin. Sille itselle tosi mielenkiintoisia. Ja vähän pelaajat pääsee taas, ja miksei me valmentajat päästään mittaamaan niin ihan semmoisia tuomittuja brändejä vastaan, että miten me pärjätään. Että ihan ei, oikein hyvä. No mihin sä oot tyytyväinen kauden päätteeksi konferenssiliigassa? Onko se finaalipaikka vai lohkosta jatkoa? No mulla on sopimus tuohon joulukuuhun ja loppuvasti, että mä en oikeastaan kannataan siitä mitä tapahtuu, mutta että joulukuun 13. päivän mennessä, niin kyllä me unelmoidaan isosti, vaikka ehkä me ei kukaan uskokaan, että me mentäisiin jatkoon siitä. Me ollaan nyt osallistettu 3 kertaa niihin, tai 2 kertaa niihin kinkereihin, ja se on ollut enemmän vähän niin kuin osallistumista vasta, että jos 3. kerta olisi sitten, että oikeasti kilpailtaisiin sielläkin, että ainakin kaikkea me sitten teemme.